aivan mahtavaa päivää kaikille. Se on Finn Arskats täällä. Ja nyt te katsotte tuossa taustalla yhdellä ohjaimella ja kaksi ihmistä niin kuin vedetty tämmönen Visius TDM:ssä. Elikkä me pelattiin Jompen kanssa tuolla tavalla ja me saatiin idea tästä Superilta yhdeltä Teamliken jäseneltä. Elikkä me vehtiin tää niin, että meikä piettiin vasemmalta puolelta kiinni, eli meikä juoksi ja sitten tähtäsin ja Jompe pietti tuota oikealta kiinni ja se niinku ampu, meni kyykkyyn ja hyppi ja latas asseen ja tämmöset näin. Ja meikä laittoi sitten nuo kaikki striikit tuolta vasemmalta puolelta niinku kuuluukin noista nuolinäppäimistä. Elikkä me vehtiin tää siis Jompen kanssa ja älkää välittäkö, jos tää tulee, niin vähän jäljessä tää facecam tai sitten tää gameplay, koska omasta mielestä tää on hirveen vaikea synketä niinku ihan tasan tarkkaan siihen kohtaan. Niinku ihan oikeeseen synkkiin, elikkä tuota joko tuo facecami tai sitten gameplay tulee pikkusen jäljessä, mutta älkää välittäkö siitä, tää on kumminkin tuota ihan legit gameplay ja me yritettiin vettää tää vielä ihan niinku liveenä ja me niinku tehtiin tästä live-selostus, mutta ei. Me oltiin just samana päivänä siirretty kaikki nää ja tehty tää meikän setupi uusiksi ja me oltiin otettu tuo pöytämikin tuo USB-johto kokonaan pois irti ja se oli sitten jotenkin kussu, ja mun pitää aina kun mä otan sen johon irti, niin mun pitäisi käydä tuolta tietokoneen asetuksista ja laittaa se niinku takaisin päälle. Että se menee jotenkin aina tuota, niinku, että se ei ole käytössä se mikki, niin mun pitäisi aina tuolta tietokoneen asetuksista käydä laittaa, tai tuolta niinku ääniasetuksista laittaa se päälle. Ja mä en ollut sitä muistanut silloin, ja se olisi ollut todella loistava, jos tämä olisi tullut livenä, mutta ei. Siinä oli vaan semmonen viiva siinä äänirajassa, ja se ei niinku rekannut ollenkaan noita ääniä. Että se on vähän valitettavaa, mutta tuota, kumminkin meikä tekee teille nyt jälkiselostuksen tähän päälle. Ja tuota, meikä ajatteli puhua yhdestä semmoisesta asiasta, tai kahdesta eri asiasta, elikkä jos me saadaan tämän päivän aikana, elikkä 5.3. kun me uppaan tänne joskus 16.00, varmaan 4. päivällä tai iltapäivällä, miten se nyt ottaa, niin jos me saadaan 150 tykkäystä ekan päivän aikana, niin meikä uppaa perjantaina, elikkä 6.3. kello 16.00, päivällä tai iltapäivällä, miten se nyt taas ottaa, niin meikä uppaa ton 7K spessun. Ja se 7K spessu kestää 31 minuuttia, se on my day. Ja se on oikeesti todella loistava omastakin mielestä. Siihen tuota, sisältyy muun muassa kaupungilla kuvaamista. Me käytiin monessa kaupassa meikä kuvaa siellä. Ja siellä tuli vähän akvardeja ilmeitä näillä myyjillä ja vähän narrotti itselläkin ne. Sitten siellä on muun muassa huoneen uudelleen järjestäminen, eli me tehtiin semmonen timelapse, laitettiin kamera kuvaan, siirrettiin kaikki näytöt, kaikki ulos täältä meikä huoneesta, laitettiin kokonaan setupi uudelleen, ja kaikki tuli siis videolle. Yhteensä sitä kuvamateriaalia oli 2 tuntia, ja me saatiin tuota, kun me nopeutettiin se 16 semmoseen niinku nopeuteen, niin me saatiin 3 minuuttiin se kaikki tuota kuvattua, tai niinku rendattua tavallaan, että tuota se on 3 minuutissa 2 tunnin semmoset sisällöt. Saatiin siis 3 minuuttiin 2 tunnin sisällöt tuota nopeutettua, elikkä se on ehkä siitä 7K-spessusta ainakin omasta mielestä kaikista hienoin niinku tämmönen klippi, elikkä se on todella loistavan näköinen. Ja sitten siinä on muun muassa käärmeen ruokinta, koska meikän pikkuveli on ostanut käärmeen, niin meikä ajatteli kuvata sen siihen 7K-spessuun, että sekin oli aika eeppinen, kun meikä laittoi kamera ihan lähelle, niin siitä näkyy todella tarkasti, kun se syö sen hiireen ja se menee sinne oikein syvälle siinä käärmeen kehoon. Ja sitten tuota, semmonen, kun meidän tässä lähellä on semmonen yksi bunkkeri, niin me lähdettiin sinne noin 9 illalla. Ja se meni nyt miten se meni se bunkkerille reissu. Te näette sen sitten sitä videosta, että me en spoilaa kovinkaan paljon. Että omasta mielestä se 7K-spessu on todella hyvin onnistunut ja todella hyvin niin kuin tehty. Ainakin omasta mielestä. Toivottavasti tekin tykkäätte siitä. Elikkä nyt jokainen, joka katsoo tätä videota, laittaa sen tykkäyksen, niin saadaan perjantaille kello 16.00, eli 4. päivällä se 7K-spessu. Ja toivotaan nyt, että jokainen jaksaisi katsoa sen loppuun asti. Meikä ei viittinyt tehdä mitään 5 minuutin maideita, koska ei se ole ollenkaan niin kuin hyvä. Päivässä on kumminkin, riippuu tietenkin mihin valvoo, niin tuota 24 tuntia, niin se on kumminkin ihan hyvä, että tuota se oli kumminkin puoltuntinen, ettei kumminkaan mitään 5 minuuttia, että tuota se on omasta mielestä ihan hyvin, ja tuota meikä sano tähän lopuksi vielä semmoisen asian, että tuota meikä on tekemässä tuon Outlast Let's Play, niin kuin monet varmaan tietää, ja jos joku on vähän arvellut, että onko me tekemässä sitä, niin se on ihan totta, että me on tekemässä sen, ja me on tehnyt siitä 2 24 minuutin osaa, ja meikä uppaa ne vasta silloin, kun se koko sarja on valmiina kuvattu, ja kaikki osat on tuben
upattu piilotetuksi, eli meikä on upannut kaksi jaksoa siitä 24 minuutin semmoista pituusta, ja me upasin ne beat-parteilla, ja siinä meni kummassakin semmoiset 2 minuuttia upatan, että se ei ollut todellakaan kovin paljon, mutta tuota, mulla ei ole sitä beat-partin nettiä enää, niin kuin varmaan tiedätte, mulla on puhelimen netti ja sitten modemin netti, että tuota, mulla kestää siinä rendauksessa varmaan omassa niinku koneessa semmoset 2 tuntia, koska mun pitää tehdä kaikki vegaasille ja siihen tulee kaikki facecamit ja tämmöset näin, niin siitä tulee aika iso tiedosto. Ja sitten upissa se menee se 1,5 tuntia ja 2 tuntia puhelimen netillä ja modemilla, tai sillä netillä menisi tuota 6 tuntia ainakin upata, että mieluummin me uppaan sen puhelimen netillä. Mutta mun pitää varata semmonen aika, että me ei lähde sitten minnekään, koska mun pitää aina ottaa puhelin mukaan, jos me ei lähde jonnekin. Että tuota, me ei voi lähteä minnekään, jos mulla on puhelinta mukana. Ja tuota, minä haluan tehdä siis sen ekan kokonaan loppuun, ettei siitä tuu semmoista niinku, että mulla yhtäkkiä lopu kiinnostus. Ja vaikka mulla loppuisi kiinnostus, niin mulla on sitten tuota, ettei ole sitä paniikkiä, että mun pitäisi äkkiä tehdä se vaan ja näin. Et siitä tulee sitten todella huono, jos mulla on kiinnostus loppuun ja ei ole yhtään motivaatio kuvata sitä. Ja silti pitää niinku pakolla vaan kuvata se loppuun. Että tuota, mulla on tällä hetkellä ihan suht hyvä motivaatio. Meikä varmaan huomisauna tekee sen viimeisen, ei viimeisen, kun niitä osia varmaan 3, että tuota, kun mulla on hiihtoloma, niin meikä herää vähän aikaisemmin, ennen kuin porukat tulee ja pikkuveli herää, niin mulla on todella hyvä niin kuin aika tehdä silloin niitä 3 jaksoa ainakin, ja siitä se sitten tuota aikanaan valmistuu, ja siihen voi mennä vähän aikaa, mutta tuota, siinä kestää tuota jonkun aikaa, että meikä sitten vähän ilmoittelee tuolla FinArskats Official Facebook-sivustolla, milloin me oon aina saanut jaksoja valmiiksi ja tämmöstä näin, että käykää ihmiset tykkää siitä sivusta, ja niin tiedätte näistä asioista vähän enemmän, ja yleensä me en twiittaile Twitteriin näistä asioista paljon mitään, mutta tuota Facebookiin me laitan jokaisen asian, mitä mulla tulee mieleen, ja siellä on tällä hetkellä 600 tykkäystä, niin jos saatais tämän videon niin kuin ansiosta vähän sen näitä tykkäyksiä taas lisää, niin olisi todella mukava. Eli muistakaa, jokainen latautun tykkäyksen nyt tähän videoon, että saadaan perjantaille se 7K-spessu. Että tuota, toivottavasti tykkäätte siitä sitten. Ja meikäläinen oli Finn Arsk, me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi tällä kertaa. Morjens!